Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 4. jaksoa, johon olen yhdistänyt blogini osat Aika kuluu nopeasti, sairaalaan ja pelko. Aika oli kulunut suhteellisen nopeasti ja leikkaukseen oli enää vähän alle 3 viikkoa. Toisin sanoen olin määritellyt sen itselleni hieman eri tavalla. Minulla oli vielä muutama viikko elämä syövän kanssa. Muutama ihminen oli kysynyt minulta, ajattelinko paljonkin lähestyvä leikkausta. Rehellisesti sanottuna siihen ei ole yksiselitteistä vastausta. Toki ajattelin, koska moni asia elämässäni tulisi muuttumaan leikkauksen jälkeen. Jotkut muutokset saattaisivat olla väliaikaisia, kun taas toiset pysyviä. Olisi siis väärin sanoa, etten olisi ajatellut asiaa lainkaan, mutta se ei täyttänyt koko ajatusmaailmani. Elämässä oli niin paljon kaikkea muuta, ja välillä en vieläkään ymmärrä, miksei minulle aiemmin ollut annettu kykyä nähdä monia asioita täysin eri näkökulmista. Tämä ei tarkoita tietenkin, että olisin ennen elänyt mitään huomaamatta, mutta tätä muutosta ei voi oikein millä tavalla selittää. En usko, että olisin tämän kokemuksen myötä tullut jotenkin paremmaksi ihmiseksi. Olin edelleen sama ihminen, ajatuksineni ja tunteineni, mutta jokin salaperäinen analysointikyky oli selvästi lisääntynyt. Itse uskoin, että selvisin siinä hetkessä ja myöhemminkin hyvin omien ajatusteni kanssa. Viimeiset 2 viikkoa ennen leikkausta olivat sekä pitkiä että kiireisiä. Oli paljon kaikenlaista paperityötä järjestettävänä sekä melkein joka päivä jonnekin menemistä, sairaalakäyntejä. Sairaalaan osastolle minun piti mennä päivä aikaisemmin, eli sunnuntai-iltana, koska olin suunnitelman mukaan ensimmäinen, joka pääsisi leikkaussaliin maanantai-aamuna. Oikeastaan odotin sairaalan menoa, vaikka arvelin, että viime hetkellä saattaisin alkaa hieman huolestua. Luultavasti täysin normaali reaktio. Viimeisinä päivinä kotona tein vielä joitakin valmisteluja leikkausta varten, joihin kuului 2 litran Moviprep-liuosten juominen. Totuus oli kuitenkin se, että minun oli yhä vaikea käsittää, miten ja miksi olin vain yhdessä päivässä saanut tällaisen diagnoosin. Alusta ei ollut kulunut vielä 2 kuukautta. Kaikki tutkimukset oli tehty, suunnitelmat olivat valmiit, kaikki asiantuntijat tavattu, enemmän tai vähemmän vain odottiin sunnuntai-iltaa. Sunnuntaina 6. elokuuta 2023 viimeistään kello 14 minun piti olla Meilahten sairaalan osastolla. Tilanne oli minulle vähän omalaatuinen, sillä ilmestyin osastolle ja ilmoitin vain, hei, tässä minä olen. En ollut sairaalassa sen jälkeen, kun kuopukseni syntyi vuonna 1992. Ja sen perusteella olen ollut valtavan onnekas ihminen, vaikka en sitä päivittäin mietikään. Voin loputtomin toista, kuinka kaikki arvot olivat yhtäkkiä saaneet uuden merkityksen. Tätä ei vain tajua ennen kuin se tapahtui itselle. Tytär ja hänen miehensä veivät minut sairaalaan ja nousin hissillä oikean kerroksen, joka osoittautui melko korkealle. Koputin hoitajan huoneen oveen ja ilmoitin saapuneeni. Ystävällinen sairaanhoitaja näytti, mihin huoneeseen minut sijoitetaan
antoi sairaalavaatet ja pyysi odottamaan hetken. Minulla ei ollut kiire minnekään, sillä kiireeni loppui hissiin. Katsoin huoneen ikkunasta ulos ja siellä oli ainutlaatuisen kaunis näkymä. Meri ja sininen taivas. Ajattelin, että nyt tarvitsen vähän kestävyyttä, mutta tärkein tavoite oli päästä mahdollisimman pian takaisin ulkomaailmaan. Samana iltana edessä oli vielä epiduraalin laitto ja sitä oikeastaan hieman pelkäsin. Olin aluksi varma, että se asetettaisiin vasta seuraavana aamuna nukutuksessa, mutta lääkäri kertoi, että koska olen aamulla ensimmäisenä vuorossa, kaikki letkut ja johtot täytyy olla valmiina etukäteen. Koska minulla ei ollut aiempaa kokemusta siitä, mitä ja miten tapahtuu, totesin, että kaikki uusi ja tuntematon on hieman pelottava. Ensimmäistä kertaa koko tämän ajan aikana minusta tuntui, että nyt on pieni pelon tunne, kun hoitaja tuli sanomaan, että lähdemme kohta laittamaan epiduraalia huomista leikkausta varten. Olin kuitenkin heti valmis lähtemään, mutta hoitaja nauroi ja sanoi, ettei tässä mihinkään kävellä. Minulle tilataan sisäinen kuljetus ja minut vietän sängyn kanssa. Aha, olin kyllä omasta mielestäni täysin toimiva ja liikkuva ihminen, mutta ilmeisesti tähän oli omat sääntönsä, joita sairaalassa tietenkin täytyy noudattaa. Ystävällinen henkilö otti minut mukaan sängyllä ja vauhtikas matkaa suuntautui hissiin, sitten jonnekin alempaan kerrokseen ja lopulta saavuimme käytävän labyrintin kautta valtavan suureen, kirkkaasti valaistun saliin, jossa minut sijoitettiin tietylle numeropaikalle. Heti ympärilläni oli useita hoitajia, jotka selittivät, mitä nyt tapahtuu, ja myös lääkäri kävi tervehtimässä. Ulkoisesti en vaikuttanut pelkäväni, mutta kehoni reagoi joskus tilanteisiin niin, että saan vilun väristyksiä, eikä sitä voi itse hallita mitenkään. Lääkäri katsoi minua ja sanoi, että minulle voisi antaa jotain rauhoittavaa, sillä minun ei pitäisi tuntea oloni epämiellyttäväksi, eikä itse toimenpite saisi aiheuttaa minkälaista pelkoa. Hetkeä myöhemmin olin kuin kevyessä sumussa. Epiduraalin laittaminen itsessään ei ollut mitään pelottavaa, vaikkei se toki mikään miellyttävä kokemus ollut. Lääkäri oli aivan huippu, kaikki onnistui suhteellisen nopeasti. Puututteen koeannoksen jälkeen ehtin vielä sanoa, että minulla on todella huono olo. Ja sen jälkeen näin sumeasti, kuinka hoitaja painoi ruiskusta lääkettä kämmen selässäni olevan kanyylin. Minuuttia myöhemmin olin iloisesti takaisin tässä maailmassa ja kävi ilmi, että kuulun niihin, joille epiduraalikoktailin yksi ainesosa laski verenpainetta niin paljon, että kaikki mittarit lakkasivat mittamasta. Tilanne saatiin kuitenkin nopeasti hallintaan. Koeannoksen vaikutus tarkistettiin ja pääsin takaisin osastolle. Illalla ajattelin, ettei ole mitään väliä, vaikka en sattumalta saisi yöllä unta, sillä huomenna lääkäri nukuttaa minut kuitenkin ja saan nukkua rauhassa useita tunteja. Yövuorossa oleva sairaanhoitaja kävi vielä sanomassa, että herättä minut aamulla 6 maissa ja että voin siihen saakka nukkua rauhassa. Olin jo asettamassa puhelimeeni herätystä, mutta hoitaja sanoo, ettei minun tarvitse tehdä sitä, koska hän huolehti kaikesta.
Ihme kyllä, mutta nukuin syvää unta koko yön ja heräsin muutama minuutti ennen kuin sairaanhoitaja tuli herättämään minua. Leikkauspäivä oli alkanut. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan seuraava jaksoa.